koira haukkuu tuolla sisällä? Se haluaa tulla ulos. Sitten kun se on täällä ulkona, niin sit se haukkuu, kun se haluaa mennä sisään. Niin. Mm. Tota niin, tänään on merellä. Lauantai 13.4.2021. Joo, koska... Ääpäpä 17.4. Niin joo, joo. Ja tota, sijainti on Lübeck. Ja tota, tänään tässä videossa mennään merireissua, merireittiä Saksan Lübeckin saakka suunnilleen. Joo. Lübeckin saakka asti. Ympyrä sulkeutuu vähän hetkeksi aikaa. Niin. Ja tota, mitä tässä on tehty parin päivän aikaa? Taas tietenkin remonttia. Ja tuota, tuli tehtyä lattia tuohon aulaan. Ja baaritiski sai mustan värin. Ja sitten tänä aamuna tuli tuossa inspiraatio. Tilailtiin edullisia ilmalämpöpumppuja tuossa noin. Asensinpa yhden paikalleen tuossa. Siitäkin pikku klippi tuossa. No niin, kuulkaas tyypit. Tässä on nyt tuota... Lauantai-aamupäivä, aamupuhteet, ilmalämpöpumpuasennus. Ja tota, se tuli nyt tänne ulos. Sitä menee putket sisään, jää tonne kansilankkuja alle. Noin, ja siellä on sisäyksikkö sitten tuolla sisällä. Pitää vielä tehdä paketti noista putkista. Ja, tota, tämähän on nyt sitten niinku tämmönen Kesser-merkkinen. Tää on joku 3-4 kilowattinen lämpöteholtaan ja jäähdytysteholtaan. Ja se nyt on tälleen tämmösenä pika-asennuksena tässä. Tässähän on palaava kylmäaine. Sitten nää on niin kun, näitä nykyisiä uusia kylmäaineita. Ei kannata tupakoida tässä samalla. Nyt vetäis ne vakuumit tonne noin ja sitten vielä kytketään sähköt, niin se on siinä. Tällä vaan. Ei muuta. Tossa on tälle vähän maisemaa vielä lopusta. Sehän toimii vallan hyvin. Nyt toi apupässillä on tota muutakin tekemistä kuin käyvät tuolla tyhjää, eli se tuottaa nyt sähköä tuohon lämpöpumpulle sitten tuossa noin. Mm. Koska mehän ollaan ihan omissa sähköissä oltu tässä jo kuukausi. Yli kuukausi tässä on oltu jo. Mm. Tuota, sillä lailla. Mm. Mennäänkö vuoteen 2020? Joo. Ja me jätin siihen, että olimme lähdössä yötripille, ja se oli aika jänskää. Vettiin yön yli tuosta niin kuin Itämeren Rihtniemen yli ja tuota Karlskruunan ohi siitä. Ja tota, siinä se toi merivesipumppuhan sinne vähän pillastui meillä. Se rupesi pumppaan liian kovaa oikeastaan. Sitä korjailin siinä tuota matkan parrella. Ja tota, sehän kyllä kesti sitten ihan loppuun asti. Ei siinä mitään. Se rupesi toimia hyvin, kun pikkusen ilmaa antoi sinne, niin kuin tuossa edellisessä videossa sanoinkin. Ja tota, mehän saavuttiin sitten kello 11 suunnilleen, oltiin aamulla Trelleborgissa. Mä rupesin siinä vähän... Yötripistä vielä sen verran, en ole koskaan ajanut niin kivasti Pohjantähteä kohti. Katsoin siinä tota, Brykan ikkunasta, mä ajoin varmaan kuin 4 tuntia siinä itse. Ja katsoin sitä Brykan ikkunasta, Pohjantähti on tuolla. Ja sitten mä mietin, että kun kello menee noin, niin se siirtyy pikkuhiljaa tuonne. Enkä kattonut ollenkaan sähköistä navigointia, vaan ajoin vaan pelkästään Pohjantähden mukaan. Ja laskin siitä suunnilleen, että se on tunnin päästä tuossa, ja sitten tuossa, ja tuossa. Ja niinhän siinä kävikin. Katoin sitten ehkä 3 tunnin kohdalla navigointia, ja kyllä me oltiin suoraan tultu siitä. Mm. Tämmöistä yksinkertaista tähtinavigointia tässä näin. Kyllä. Ja se oli aivan, meillä oli hirveän hyvä keli. Se oli varmaan kiitokset siitä meidän... seremoniasta, missä hyviteltiin meren ja tuulten jumalia, koska se yö oli niin kaunis. Me oltiin tuolla ylhäällä, aurinkokannella oli aika paljon vielä miehistöä ennen kuin sitten jengi siirtyi tuonne kojiin nukkumaan. Meillä oli, siis se oli niin kaunis yö. Me nähtiin, siinä näkyi linnunrata, näkyi tähdenlentoja, tähdet hirveän kirkkaasti. Oli niin uskomattoman kaunista, että mä en ihan tiennyt, että me asutaan näin kauniissa maailmassa. Joo, ja lämmintä. Mm, se oli todella lämmin elokuinen yö. No minä siinä sitten, Trelleborghan sijaitsee aivan Etelä-Ruotsissa, Skånessa. Aamulla rupesin soittamaan sinne satamakapteenille, että saataisiko sieltä sitten yösiä. Tai päiväsiä. Päiväsiä, yösiä, miten nyt onkaan. Niin, sija. Sija. Sija, mikä joo. Sija. Ja tietysti hän sitten puhui Skånen murretta.
Ja jokainen, ihan jopa ruotsalainenkin, ei välttämättä niitä ymmärrä tätä Skånen murretta, mutta me selvittiin tämän kanssa ja mä sitten nauroin ihan hirveästi sillä satamakapteenille, että anteeksi vaan, että mä joudun pyytämään sua nyt puhumaan kauhean selkoruotsia. Ja hän sitten vastasi, että no, ei se, tekee ihan hyvää puhua välillä selkoruotsia ja sitä paitsi sun muumiruotsi kuulostaa tosi söpöltä. Muumiruotsi. Ja silloin kun me sitten saavuttiin sinne Trelleborgin satamaan, niin tota, siinä sitten VHF:llä otin yhteyden tarkempiin niin kuin sijaintitietoihin, että mihin meidän pitää mennä. Ja puhuin sitten siinä englantia. Ja muutenkin täytyy tiedottaa satamaa siitä, että me ollaan tulossa. Tuommoisessa isossa satamassa, kun se on varsinkin rajalla, niin siellä on tosi tiukka valvonta. Joo, toki niin päätin sitten puhua ruotsia, että mä en halua VHF:ssä ymmärtää jotain väärin. Englantia sä päätit puhua. Mä puhutin, et mitä mä sanoin? Englantia sä puhut. Joo, mitä mä sanoin päätit äsken? Päätit puhua ruotsia. Joo, katos vaan, mä puhun ihan mitä sattuu. Ja siinä tapauksessa... Otappas tosta, niin kai sujumaan paremmin. Anna mulle se mun lasi. Nää näyttää siltä, että Samuli on vaan pahis, joka tupakoi ja juo, juo rose-skumppaa. Mehän ei suinkaan joka ilta juoda tätä, mutta tämä sattuu, että videoiden tekeminen sattuu enää sopivasti silleen, kun on vapaa-aikaa tässä rupeaa olemaan. Niin sitten niin kun nytkin on lauantai, niin lähdetään tuonne kylille pyörittämään. Meillä on deitti-ilta tänään. Joo, meillä on treffit. Kassa tulee pieniä haaltoja. No joo, sillähän sitten tota, oltiin semmonen... Se edellisessä videossa sanottiinkin, se oli tuota, kovin kiva, saatiin marssia, vaan mitä raidon, Snickersia tuli pussille sitä satamasta, sinne vaan satamatyöntekijä kävi heittää meille sen sinne. Ja, siihen sitten eka vetästiin köydet kiinni väärälle puolelle, no sitten taas koneet käyntiin ja pyörähdettiin toiselle puolelle. Ja siinä välissä meillä oli niin paljon roskia laivassa, koska ei ollut mahdollisuutta tyhjentää roskia, siis ihan niin kuin normaalia talousjätettä. Sieltä löytyi roskapönttö, mihin heti miehistö kirmas jätesäkkien kanssa ja tukki sen roskapöntön ihan täyteen. Ja tota, me oltiin, mun mielestä me oltiin siinä, tota, joo, me oltiin se päivä, nukuttiin ja myös yö ja sitten seuraavana aamuna lähdettiin. Joo. Ja tuota, tapahtuiko siellä mitään muuta kuin mä? Ei siinä mitään. Ei, ihmeistä. Siinä me käytiin kaupassa joo. Siellä, me oltiin ihan hysteerisinä Samulin kanssa, kun Ruotsin koronatilanne on kuitenkin huonompi kuin Suomessa tai Saksassa. Niin oli silloin. Oli, niin, ja tota, oltiin ihan niin kuin älyttömän varovaisina siellä. Lutrattiin desinfiointiaineen kanssa ja oli hengitysmaskit naamalla ja muuta. Taksikuski sitten, meillä oli taas 100 miljoonaa bussia sitä ruokaa, kun tultiin takaisin. Soitettiin taksi. Ja taksikuski sanoi, että heti kun hän kuuli, kun mä puhuin, että hei, toi on suomalainen. Ja se tuli aivan innoissa. Hänen sukunsa tulee Suomesta. Niin oli aivan, se taksikuski oli ihan älyttömän kiva ja jopa auttoi kantamaan kasseja sitten laivaan ja kaikkea näin. Suomalaisilla on hyvä maine maailmalla. Se on niin kuin, ja aina suomalaiset otetaan niin ilomielin vastaan joka paikassa. Paitsi, siinä paitsi se yksi ruotsalainen. Niin, se oli se yksi ihan ruotsalainen, joka ei tykkää suomalaisesta. Ja tästä meillä on hyviä videoita siihen satamaan tulosta ja tota, pyörii tässä taustalla ja myöskin siitä lähtemisestä. Ja me lähdettiin sieltä, laskettiin sillä tavalla, että siitä niin kuin Itämeren yli Saksan rannikolle valittiin aika viiva suoraan melkein etelään. Siitä Saksan rannikolla löytyy tämmöinen kuin Dars-niminen tai Darser Ort, siinä on luonnonpuisto. Niin tuota, paikka, se on semmoinen pikkusatama, lähinnä semmoinen turvasatama. Ja tuota, valittiin se kohteeksi siitä sitten ja katsoin tuntimäärät siitä ja mailit, me keretään sinne valonsa aikaa vielä siitä. Ja lähdettiin sitä menemään sitten. TPS Super 2. Yes, Super 2, good. Good morning, sir. Super 2 would be leaving the fishing harbor southwest line, and I wonder if there is some traffic on the line towards Germany. Standby. Thank you, sir. Siellä on nyt tota, niin, väylä on vapaa, sieltä on Vanja lähdössä ja meidän tehtävänä on seurata sitä. Ja meillä... Suoraa vettähän se on vaan. Suoraa vettähän se on. Syvyyttä on ihan riittämiin, siellä ei ole niin kuin mitään, ei muuta kuin posottaa vaan suoraan siitä sinne Saksan rannikolle. Me ei sitten otettu, koska katsottiin paperikartoista, että sehän on vettä vain todellakin. Me ei otettu sitten tuohon sähköiseen navigointiin, ei ostettu Tanskan aluevesien karttoja. Koska olisi se, että me ollaan 2 tuntia Tanskan, 2-4 tuntia jotakin Tanskan alueella, niin ei nyt siihen tarvita paperikartta riittää. Kyllä. Mutta
siinähän kävi sitten niin, oltiin ajettu varmaan, kello oli varmaan 14, suunnilleen 15 iltapäivällä, ja alkoi näkymään kaikenlaisia erikoisia rakennelmia. Jaha, täällä on jotain, niin kuin merellä touhutaan jotakin, ja ajetaan, ja sitten katsotaan, siinä oli semmoisia hinauksessa pitkiä hinausvaijereita, ja hinausivat semmoisia keltaisia, ihan helkatin isoja pömpeleitä, joo. Siis semmoisia niin kuin laivan kokoisia, ison oikean laivan kokoisia, niin kuin semmoisia, ja no nää, touhua jotain täällä, ja ajateltiin sitten, että käännetäänpä VHF-kanava, sieltä tuli siis toi normaali kanava 16, sieltä tuli niin kuin tiedotteet, että ekstra meritiedotteet ja sääolosuhteet sun muuta, kääntäkää kanavalle. En muista mikä se oli, mutta joo. Sanotaan vaikka, että kanava 12. Joo. Käännettiin sinne ja kuunneltiin, että josko siellä olisi jotain tietoa, että mikä tämä juttu on, missä nyt ollaan. Ja no eipä siellä sitten ollut, mutta sääennuste oli hyvä ja siinä joo. Mentiin. Hmm. Ajeltiin siinä sitten eteenpäin ja tota, sinne pyöri joku semmoinen asennuslaiva siinä ympärillä hetken aikaa ja koitin morjestaakin ja sitten ei se morjestanut takaisin siinä kauheasti ja tuota, sitten meni hetken kuluttua, tuli tuota, semmoinen musta aika todella iso, yllättävän isokin, varmaan kaksi kertaa tämän kokoinen alus, missä luki joku sen, guard, jaa, guard. Joo, siis joo, niin vahti. Oli, joo, vahti. Luki siinä, ja sehän ja ajoi sillä tavalla oikein, että se tuli niin kuin keulakulmasta, niin tuota, se tuli 90 astetta oikealta suoraan kohti meidän keulaa ja soitti torvea koko ajan siinä. Mikäs helvetti tämä nyt on? Ei noin näytä merirosvoilta. Pakko manoveerata tässä näin ja vetäisin sitten sit oikealle niiden niin kuin kuuluukin kääntää. Ja tota, siinä samalla, kun sitten ihmeteltiin sitä asiaa, niin tajuttiin, että meillähän on VHF väärällä kanavalla. Se oli jäänyt siihen sääennusten kanavalle. Mm. Pyöräytettiin 19 VHF. 16. Joku niin 16. Ja tota... Suukkotsyy. Ihmeteltiin, että miksi ne ei huutele, jos niillä on niin, meille jotain asiaa. Niin, ja miettii miksi ei huutele, ja sitten tosiaan oli väärä kanava. Ja... Ne tuli siihen eteen ja tosiaan soitti torveen ja vaihe vapaalle. Minä otan VHF:n siitä sitten kouraa ja että mistä se on kysymys. Mä sanon nyt englanniksi, koska sitähän kieltä siinä puhuttiin. Joo. Samuli voi kääntää tämän suomeksi. Joo. Sanottiin kauhean tiukalla äänellä mies ääni, että you just passed a restricted area and you're approaching to the next restricted area. Sorry sir. Please. Sitten se sanoi näin, että ottakaa kurssi suoraan kohti etelää ja ajatte noin puoli tuntia. Olkaa hyvä. Joo. Yes sir, we'll do that sir. Sorry to bother you sir. No minä styyrasin sitten sinne tuota, nokka kohti etelää ja sitten ajetaan. Ja hehän sanoivat siinä vielä tuossa, tuota, että toi, he ilmoittaa sitten, kun olemme vapaita. Joo. Joo. Että olemme nyt. No nyt vaan etelää kohti. Joo. Sehän nyt ei tietenkään paljon meidän reitistä poikennut, mutta kumminkin sen verran, että mentiin vähän siksakkia siinä. Ja tuota... Puolen tunnin kuluttua. Joo. Sieltä sitten Suukko kakkosta huudeltiin VHF-kanavalla uudestaan. You're free to go. Thank you sir. Sorry to bother you sir. Have a nice day sir. Joo, ja kovasti oltiin nöyrinä sir. Ja sitten tämä... Tämä tota, mies siellä sitten sanoi, että hey guys, it's for your own safety. Please have the channel 16 always on. Joo. Mä olin siis koettanut huudella aikaisemminkin jo ilmeisesti siinä, kun meillä oli väärä kanava. Ja sitten sen jälkeen, kun me oltiin siitä päästy, niin se selvisi, mikä se homma oli. Me mietittiin, että onko se tämä Nord Streamin, se oli tuulivoimalla työmaa. Ja pirun iso. Se on niin kuin Tanskan aluevesillä. Ja tota, ne rakentaa ihan älyttömän määrän sinne tuulimyllyjä sinne. Ja tota, me oltiin nyt siinä sitten, ja kyllä oli muuten niin tiukat, siis tiukempi kuin valtioiden rajakontrolli, niin oli siinä toi homma, että siinä oli vähän niin kuin, missäs me nyt oikein veneillään tässä näin. Niin kuin. Siellä sukkuloitiin niin asioiden välissä. No, joo. No ei siinä sitten mennyt kuin ehkä tunti, niin seuraava huutelija on siellä. Suukko zwei. Saksaksi tuli hienosti tämä näin. Joo. Ja tota, niin mä sitten ajattelin, että mä en nyt puhu saksaa tässä, että tota, mä puhun englantia, koska se on merenkäynnin kansainvälinen kieli. Joo.
Ja tota, siellä sitten kysyttiin, että mistä olette tulossa ja mihin olette menossa. Joo, olemme tulossa Trelleborgin satamasta ja kohti Darsia ollaan menossa. Kuinka suuri miehistä teillä on? Mä sanoin siihen, että meillä on 8, ja samalla tajusin, meillä on 8 Suomen kansalaista täällä laivalla. Asia selvä. Joo. Valmistautukaa siihen, tulemme Paapurin puolelta sisään. Ja se oli siis Bundespolizei, liittovaltion poliisi, joka oli rannikkovartioston kyydissä. Kyllä. Siinä sitten nätisti hebot hyppäs kyytiin. Joo. Niitä tuli varmaan niitä aseistettuja poliiseja, ehkä oliko niitä 4? Joo, 4. Kaksi oli niitä, jotka jutteli meidän kanssa, ja 2 sitten. Ja heillähän oli semmoinen isompi alus, ehkä tommoinen niin kuin varmaan 70-80 metrinen alus siinä tuota, muutaman kilometrin tai muutaman tai alle mailin päässä. Ja tota, he tuli semmoisella kumipaatilla sitten siitä niin kuin siihen. Heidät kuskattiin siihen. Ja sitä ennen vielä siinä oli, sanovat siinä tuota, VHF, että säilyttäkää kurssinne ja ajakaa noin 5 solmun nopeutta. Ja niinhän me tehtiin, ja he tuli hienosti kylkeen kiinni ja sisälle, ja oli oikein mukavia viranomaisia. Joo. Siinä tarkistettiin laivan paperit ja meidän passit. Miehistöluettelo. He teki muuten itse miehistöluettelon, vaikka meillä oli valmiina miehistöluettelo. Joo, me oltaisiin tarjottu sitä. He teki itse sen, koska se kaavake oli saksalainen ja meillä oli suomalainen kaavake. Tosin mä olin kääntänyt siihen englanniksi, mutta kaikkien piti miehistön pärstät onkin, ja tuolta piti huuella tuonne. Joku oli päiväunilla. Niin, ja joo. Nyt tänne naama esiin, täällä on poliisit, naama poliisille. Joo. Ja joo. Sitten se poliisi katsoi niitä meidän passeja, että onko tämä joku teidän tämmöinen perheprojekti vai? Sanoi, kyllä tämä vähän niin kuin tavallaan on. Aa, ja sitten ne kiinnostui ihan hirveästi kaikesta. Minä selitin sen, että tämä on tuota entinen vakoilualus ja tässä on DDR:n tekniikka ja me ollaan menossa Berliiniä tekemään näyttely tästä asiasta. Joo. Ja tuota, poliisi sanoi, että no Berliinihän on siihen ihan oikea paikka. Joo, se sanoo, että just niin kuin Berliini, jos mikä kaupunki, niin kuin on tälle, että oikein hyvää matkaa kohti Berliiniä. Ja sen jälkeen vielä, kun tuota, poliisit ymmärsivät, että me ollaan suomalaisia, niin tuli jotain keskustelua saunasta. Ja totta kai me näytettiin meidän sauna. Ja se oli vielä sattumalta, tuota, koska miehistö sauna pitkin päivää monesti, niin se oli vielä lämminkin siinä vaiheessa, se taas olla tuletkin uunissa vielä, olivat ihmeissään. Joo, ne ihasteli tosi paljon sitä. Ja tarjosimme salmiakkia. Joo, ja söivät. Vähän kyllä oli silleen pitkin hampaat, mutta olivat kohteliaita. Mitä tämä musta on? niin, miksi minun pitää tätä syödä? Joo. Ja siinä sitten päästiin sinne Darsiin. Joo. Ja oltiin Saksassa. Olimme Saksassa, mentiin Darsiin ja siinä oli vielä semmoinen, että se oli 2 metrin syvyinen väylä vaan. Vesi oli sopivasti kyllä, me ei varmaan edes katsottu siinä kohtaa. Siis näistä rannikoista sen verran, että Ruotsin ja Saksan rannikot tuossa Itämeren eteläosassa, siellä ei ole mitään saaria, on pelkkää hiekkaa. Jos tulee huono keli, niin suojaan ei pääse missään. Mm. Eli siellä ei ole kovin tiheessä satamia. On siellä enemmän tämmöisiä huviveneesatamia, mihinkä semmoisella purjeveneellä tai tämmöisellä voi päästä sisään. Huviveneellä voi mennä. Joo. Ja tuota, ne saattaa olla joskus täysiä, mutta niissä on hyvät aallonmurteet. Sinne voi jäädä hengailla ja ainakin, jos on niin kuin hätätilanne. Kyllä. Mutta tuota, siinä on aika vähän mahdollisuuksia, varsinkin verrattuna suomalaiseen veneilyyn. Niin se on Suomessa ainoa joku saari jossain ja ei ole niin kuin tunnin päässä joku niemennokka, minkä taakse pääsee, mutta tota, tuossa kohdalla ei. Ja ne on todellakin semmoisia hiekkarantoja, että sinne voi tössäyttää vaikka keula jonnekin hiekkaan, mutta eihän sitten, jos hirveä tuuli ja aallokko, niin sitten mitään hyödytä. Ei sitten maihin pääse eikä mitään, mutta sellaisia on rannat siinä. Kyllä. Ja sitten oltiin kauhean hyvillämme, kun me oltiin siellä Saksassa. Että nyt koska Saksahan oli silloin meidän koti. Kyllä, joo. Ja siinä sitten tota, yövyttiin siinä. Ja sitten aamulla sitten käynnistettiin koneet. Niin yhtäkkiä huomataan, että veteen tulee jäähdytysveden mukana öljyä. Ja siinä vaiheessa mulla niin kun naksahti päässä asia. Ahaa, 10 litraa. Mä huomasin nimittäin, kun öljyt kattoi joka kerta. Mä olin hävinnyt 10 litraa moottoriöljyä suunnilleen. Tikusta kun mittasin, niin vähän alempana. Ja sitten mä tajusin, että jaa, tuolla on öljyä. Ja sitten tota, meidän miehistö vielä kattoi perästä. Että sitä tuli takaakin potkuriluolta, koska tässä on jäähdytysvedestä osa menee myös potkuriakselin myötä taakse, että siellä on öljyä. Mm. Ja tota, koneet seis tutkimaan asiaa, mikä oli.
Ja se lämmön vaihdinhan oli, koska toi moottoriöljy lauhtuu suoraan meriveteen. Se lämmön vaihdin oli alkanut vuotamaan. Ja tuota, purettiin pois siinä se noin tunti meni siinä. Ja se sattui olemaan tämä Darsin satama, siinä oli meripalastusseura. Ja tuota, olisi pärjätty kyllä itselläänkin, mutta he tarjosi tiloja, tulkaa tänne korjaamaan. Ja korjattiin siellä heidän tiloissa semmoinen jäätävä iso saksalainen juotoskolvi, semmoinen, niin kun otat kiinni, se juotoskolvin kärki on niin semmoinen... Onks meillä kolvia? On. Aha. Meillä on hitsausvehkeet ja kaikki muutkin. Niin ai, jo, en mä tiedä, että meillä on kolvia. Mutta se oli se sähköinen kolvi, millä sitten tinaattiin, se oli kuparinen lämmönvaihe, tinaattiin se kuntoon ja takaisin paikalleen, leikattiin uudet tiivisteet siihen. Ja tuota, eipä siinä, me päästiin lähteen, me oltiin lähdössä sieltä joskus varmaan 10 aikaan aamulla, kun huomattiin tämä asia. Ja sitten me päästiin lähteen varmaan, niin kuin mä luulen, että kello 15. Koska jotain, mietittiin vielä, että ollaanko vielä yksi yö vai lähdetäänkö, ja sitten katsottiin kartasta, että tuossa on seuraavana Rostokki. Ja tuota, Rostokin jälkeen oli tämä, missä Leo hyppäsi kyytiin sitten, mikä sen paikan nimi on? Barnemynte. Joo. Vetästään sinne päin, lähdetään, että voi jäädä Rostokkiin tai johonkin, ja lähdettiin menee siitä sitten kumminkin. Ja keli oli aivan loistava, ei tuulen tuulta. Ja tuota, Saksan tämä... meripelastusseura on samanlainen kuin suomalainenkin, perustuu vapaaehtoistyöhön tai vapaaehtoisiin lahjoituksiin. Nämä tyypit saa kumminkin siellä palkkaa. Et semmoinen ero siinä on. Ja heiti heidän kassaan siinä satasen muistaakseni korvaaksi ihan reilusti sitä asiasta. Ja siinä mielessä oli niin hyvä palvelu ja ystävällisiä ihmisiä siinä. Tämä vaan tiedoksi, että jos joku on veneilemässä tällä suunnalla, niin meripelastusseura on tosi jees ja se toimii. Sinne voi soittaa ja niillä on veneitä, ne tulevat hakemaan ja, joo. Ja hyvä kalusto. Kyllä. Suomessakin monesti on. On. Kyllä. Siellä ne äijät koisaili, ei niillä ole mitään tekemistä. Kolme siellä oli duunis ja ne viitti päivää siellä ja grillailivat siinä ja niillä oli sellainen tukikohta ja oma pieni mökki siinä. Ja... Hieno alus. Kyllä. Ja. Sitten me lähdettiin tosiaan kohti Warnemyndeä. Ja miehistö sai ekstra jäsenen, korvaamattoman Leon mukaan. Ja oltiin... Leolle terveisiä. Ja mentiin siinä sitten... Leo tulee Warnemyndeen. Leo asuu Hampurissa, siis suomalaismies, mutta asuu Hampurissa. Ajelee junia. Kyllä, työkseen. Ei niin kuin silleen huvikseen. Niin tota... Noniin. Ihan isoja oikeita, ei semmosia pienoismalleja. Tota... Sähköllä toimii. Joo. No jaa. Sähköjunia nekin. Onhan isot. Ne. On. Joo. Ja tota, no nyt menee kyllä. Joo. No niin. Sitten tota, nähtiin niin kuin merikartasta, että tota, et sinne on, niin kuin se on niin kuin ruopattu se väylä sinne Warnemynden tosi kapeeksi, mutta eihän meillä nyt ole siinä mitään. Se tarpeeksi sitä nyt oli sitä vettä kuitenkin. Joo. Mutta kun me tullaan sinne, niin voi herran jestas, että noin saksalaiset rakastaa kaiken maailman pöjöjä, mitä pöjöttää niin kuin sieltä sun täältä ja tuolta ja tässä tapauksessa merestä. Niitä oli niin kuin joka paikka täynnä ja hakuvaloilla siellä katsotaan, ettei mennä mitään pöjöä päin. Niin kuin, okei, ne oli, ei ne väylällä tietenkään ne pöjöt ollut, mutta ihan täysin turhia. Hemmetin keppejä siellä sun täällä. Nimenomaan keppejä ja paaluja. Joo. Ne ei ole mitään merimerkkejä, vaan paaluja. Ja niitä on paalutettu sinne tänne tonne joka paikkaan. Mikä hemmetin funktio on? Näin vaikka on meillä... joku järki, mutta tultiin minä... siihen, tultiin, oli pimeätä, kun tultiin tota, siihen. Se oli sellainen isohko huvivenesatama. Ja tota, myöskin saksalaiset tykkää valoista. Himmeistä valoista. Mutta siinä kohtaa oli kyllä kirkkaat valot, mitkä tulee satamasta päin näköä. Et näe mitään. Näkyvyys oli nolla. Ja mä näen ainoastaan meidän navigoinnista, että meillä on 10 metriä niin kuin aukkoon, mistä meidän pitäisi ajaa aallonmurtaista sisään. Mutta me ei nähdä, missä se aukko on. Kaiken maailman hakuvalojen kanssa ja muuta. Okei, miehistö meni kannelle keulaan katsomaan, koska näkee paremmin kuin rykalta lasien läpi. Ja, tota... ja Leo oli jo odottamassa, hän oli kattonut meille paikan siitä, että mihin me tullaan. Ja tota, Leo oli mulla puhelimen päässä. Sanoi, että hän kuuli, että nyt kuulostaa, tietysti tämmöinen veturin kuljettaja, niin tota, kyllä tuntee koneet. Tunnistin SKL. Kone tulee sieltä. Joo. Ja sitten kuuluu kauhean suomalainen pälätys. En mä näe mitään. Kauhean huutoja, ei näe. Ja tota, mulla oli Leo siinä sitten puhelimen päässä ja Leo antoi
tavallaan miehistö oli edessä keulassa, mulla, Samuli oli tietenkin puikoissa tuolla, mulla siinä Leo puhelimen päässä, ja tavallaan yritetään niin kuin sit niillä, että Leo antoi, että nyt vähän eteenpäin, että se on sellainen ja sellainen laiva, ja sen takana on tosi hyvin pääsette, ja antoi sit niin kuin ohjeita, ja vihdoinkin me sitten päästiin ja siinä tapahtui vielä semmoinen asia, kun yleensä ei kahta ilman kolmatta, ja yleensä kaikki tämmöiset ongelmat alkaa niin kuin tulemaan, ja ne vyyhtiytyy sitten jostain syystä, niin tämä kirjaimellisesti vyyhtiytyi tämä homma, koska tässä vyyhtiytyi siima ruoriin, niin. Koska joku oli tuonut teleskooppivirvelin prykalle tuonne alas, en tiedä miksi, tai tuohon siis alle. Ja sen jälkeen, kun mä otan hakuvalon sieltä näin ja annan sen ulos ovesta, niin se teleskooppivirvelin siima oli tarttunut siihen spiraalimaiseen johtoon, jolloin se tuli mukana se virveli sieltä, ja se virveli aukesi ja meni ruorin väliin. Ja sen jälkeen sitä siimaa on ympäriinsä, ja sitä mä en pysty styyraa. Ja sitten oli semmoinen, ja se hakuvalo irtosi vielä pistokkeestaan, sekin oli pimeänä. Ja siinä seurasi niin nopea liike sillä tavalla, että helvetin musta liikkeellä, niin virveli rojutsi tälleen niin polvea vasten paskaksi tälleen näin, ja mereen. Ja sitten se hakuvalo johtoi sieltä ne siimat vielä siitä niin kuin revin irti. Töpseli, tuossa on hakuvalo tälleen näin. Ja tuossa on siis aikaa on oikeasti niin kuin 1,5 sekuntia. Eli yksi asia, virveliä ei pidä tulla prykalle, ja se sattui olemaan siellä jostain kumman syystä, toi on ahdas toi pryka. Toinen asia, se virveli sattui laukeamaan just sillä kohdalla, se aiheutti noin 2/3 asiaa niin kuin silleen, että ei voisi tyyraa, ja sitten ei hakuvalo toimi. Kaikki pitää olla niin kuin tip-top, mutta sitten kyllä, niin kuin vähän lipsuu välillä. Välillä kun jengi aina kalasteli matkan varrella, niin se oli joo, sitten joo, mutta sinne mitä helvettiä sittenkin prykalla no se niin virveli. No niin justiinsa, hyvä kysymys kyllä, ei. Mutta silti ei. Näin. Tulen katsomaan maisemia tuon virvelin tänne. Niin. No, siinä sitten jäätiin yöksi, saatiin ihana Leo meille kyytiin. Joo. Ja siinä oltiin muistaakseni 2 yötä. Koska mehän käytiin kaupassa vielä. Joo, koska meidän yhdeltä miehistön jäseneltä oli lääkkeet. Emilialta oli myös. Joo, niin oli. Joo, lääkkeet oli vähän vähissä. Me siinä käytiin sitten apteekista hoitaa lisää. Joo, käytiin se olikin jännä juttu. Kun... Tai piti lääkäristä saada aikaan reseptit, sai apteekista, niin. Anitra kävi hoitaa sen. Mä siellä sitten tulkkaan siinä heitä ja selitän, että nyt on niinku toisella diabeteslääkkeet ja toisella kilpirauhaslääkkeet, että nämä on ihan tosi tärkeät. Ja me ollaan laivalla tultu ja matka on venähtänyt ja näin. Ja ei siinä sitten loppujen lopuksi mennyt, me oltiin 10 minuuttia siinä lääkärillä, kun ne oli ymmärtänyt mun pointin. Ja lääkkeet kouraan takaisin ja käytiin kaupassa. Ja mä ajattelin, että ihan mahtavaa, mulla on tosi nyt niin kuin miehistö on 3 tyyppiä mukana, että kantavat niin kuin mun kanssa niitä kasseja. Koska se laiturin pätkä, missä me oltiin, tavallaan jos niin kuin ranta on näin, niin se oli ihan saakelin pitkä. Niin kuin kaijan pätkä siinä. Eli että ei olisi pystynyt edes niin kuin taksilla ajamaan siihen, mitä nyt normaalisti käytettiin. Se käveli sinne maihin jo 1,5 tuntia. No älä. Ja no sitten loppujen lopuksi käytiin sitä kaupassa. No miehistä täytti sitten enimmäkseen oluilla ne omat reppuunsa ja kanto sitten mun kanssa niitä kasseja käytään siinä. Käytään ruokakaupassa. Niin me tullaan mukaan, että me autetaan Anitraa tässä kantamisessa. No kyllä ne auttokin jo. Joo. Ja vihdoinkin meillä oli kädet jokaisella 1,5 metriä pidemmät, roikkuu tuossa pohkeiden kohdalla. Ja vihdoinkin päästiin sitten laivaan. Ja me oltiin 2 yötä siinä, sitten lähdettiin jatkamaan matkaa. Tiedettiin, että Lübeckiin tullaan ja Traavejokeen pitäisi päästä. Joo, ja Leo tosiaan hyppäsi sinne kyytiin ja sopeutui porukkaa hyvin. Todella nopeasti. Niistä tuli ystäviä. Siinä vaiheessa me oltiin oltu merellä jo tai reissussa. 2,5 viikkoa suunnilleen, tai 2 viikkoa. Kaksi viikkoa ehkä. Sen takia nämä rupesivat olemaan nämä pillerit vähisemmalla. Ja, Joo. Ja Leo oli myöskin, niin kuin, joka ikinen miehistön jäsen oli täysin korvaamaton. Kyllä. Ihan jokainen. Mä tarkistan toi nauha. Joo, mä kerron vaan tossa, että, mutta Leo sitten tietysti veturin kuljettajana on tottunut tähän erilaiseen kommunikaatioon viranomaisten kanssa. Niin siinä vaiheessa sitten, kun... tultiin pois merialueelta ja alkoi se jokishow, niin siinä sitten Leo otti yhteyttä nostosiltoihin ja näin, ja osasi niin kuin tosi hyvin tämän kaltaisen kommunikoinnin tietysti täydellisellä saksallansa. Ja jatkettiin matkaa kohti Lübeckiä ja Traavejokea, ja nähtiin 2 eri pyöriäislaumaa. Kyllä se nauhoittaa. Hyvä.
kaksi eri pyöriäislaumaa tuli siinä, laumat hyppi siinä ja ohitti laiva. Ja mä olisin kauheasti halunnut jotenkin leikkiä niiden kanssa, mutta ei ne sitten tullut sieltä. Ja se, se oli makea nähdä nimittäin, mutta olen aikaisemmin nähnyt vain telekkarissa niitä, niin oli niin kuin makea nähdä sen. Enkä mä tiennyt, onhan niitä Suomenkin asti niitä pyöriäisiä tullut, mutta tosiaan Saksan rannikolla niitä oli. Ja aivan upeat maisemat. Siinä se, tavallaan se Itämeri niin kuin hiukan muuttaa jotenkin sitä, se rannikkomaisema. Valo on erinäköinen. Eli siis maiseman merihän nyt on, se on vettä ja sitten näkyy horisontti jossain. Mutta se on lämpimämpi se sävy. Ja siinä elokuun lämmössä vielä se on lämpimämpi se sävy. Se oli tosi nättiä matkustamista. Oli. Siinä sitten vihdoinkin päästiin pois mereltä, tai ne pois mereltä, mutta siis tultiin Lübeckiin, Travemünden. Traaveen tultiin sisään, ajettiin Finlandsin kaijan ohi siitä. Ja siinä kohtaa oli semmoinen fiilis. Me nimittäin aikaisemmin oltiin tultu Finlandsilla Suomeen ostamaan tätä laivaa. Ja siinä kohti katsottiin joskus aikanaan Finlandsilla, että tosta kohan näin me ajetaan tosta noin tota jokeen myöten. Ja niin me ajettiin. Ja siinä kohdalla oli semmoinen, niin kuin, että jes, me on tehty jotain nyt tässä niin kuin oikein. Kyllä. Me ollaan tultu tänne asti. Ja mehän oltiin niin kuin tosi hyvällä fiiliksellä siinä kohti. Kyllä. Ajettiin vähän matkaa eteenpäin siitä vielä, ehkä joku pari mailia jokeen sisäänpäin. Ja jäätiin yöksi sitten tuohon Schlutup. Hauska nimi. Oikeasti se on Schlutup, S-C-H, Lutup. Mutta se, me löydettiin, että se on entinen nimi ollut, siis ilman tätä shh. Tietysti joskus varmaan, kun sun Pohjois-Saksa, niin onko ollut sitten Tanskan vallan alla ja tämmöistä näin aikoinaan. Niin se on siis Schlutup, eli slut up. Ja siitä löydettiin semmoinen kaija, ei soiteltu mihinkään, vaan siinä oli semmoinen vanha kala, joku kalatehdas, siis yli 100 vuotta vanha rakennus. Mm. Ja siihen torpattiin kiinni ja siitä sitten hiippailtiin kellot, oli varmaan jotain 6 illalla tai jotain, oltiin hyvissä ajoin. Sitten miehistölle sanottiin, lähetäs tsiikaa kylä, saadaanko jotain safkaa, kun oltu niin kauan aikaa taas merioloissa, että olisi ihan kiva syödä maissa jotain. Ja löydettiin sitten kreikkalainen ravintola, missä syötiin sitten hyvin ja juotiin ensimmäistä kertaa monen kuukauden taas isoja saksalaisia oluttuoppeja, sellaisia. Sellainen kunnon kolpakko. Kunnon kolpakoita vetästiin siinä. Ja kaikki oli hyvin, aurinko paistoi ja me toivottiin, että me saatiin, kumminkin oli niin kuin syksy tulossa, että saadaan lämpöisiä kelejä ja me saatiin lämpöisiä kelejä. Se oli niin kuin todella hienoa. Täytyy varmaan tässä ennen kuin me lähdetään, siirrytään tästä eteenpäin, niin mä luulen, että meidän täytyy tehdä joku seremonia täällä Lübeckissäkin. Niin, että tulee. mä rupean pikkuhiljaa uskomaan, että näillä on jotain tekemistä toistensa kanssa. No, ja siinä kohdalla, saanko minä sanoa? Sinä kerrot. Kiitos. Ja me ruvettiin katsomaan näitä siltojen korkeuksia uudelleen, koska sitä ei oltu keretty tekemään kunnolla, tai tehtiinhän sitä tehtiin. Kyllä, Anitra katsoi hyvin se. Mutta kun niitä oli varmaan 5 erilaista tietoa jostain tietystä sillasta, ja mikä se korkeus on? Me saatiin noin 5 erilaista arvoa siltojen korkeudeksi. Juuri näin. Sepä aiheutti sitten vähän päänvaivaa, ja sitten kumminkin tultiin siihen tulokseen, tai itse asiassa minä sen päätin sen lopun perin sen asian, kuten kapteeni, että jotakin päätöksiä kuuluu tehdä. Mm-hmm. Niin 4,5 metriä, ja sen alle kun me saadaan tämä paatti, niin me lähdetään menee. Ja me oltiin 30 senttiä liian korkeita siinä vaiheessa, jonka jälkeen, mistä voidaan ottaa pois? Korsteeni on aika hankala, sillä on 4 pakoputkea sisällä, ja siitä saatiin lippa pois. Ja siitä saatiin niinku 15 senttiä alaspäin. Tinke siellä kovasti rälläköi siellä. Ja sen jälkeen sitten otettiin vettä ahteripiikki täyteen, tai ihan täyteen, sinne mahtui joku 4-5 tonnia ehkä vettä. Konehuoneeseen kanssa, konehuoneen pilssiin vettä, ehkä mahtui pari kuutioa sinne, silleen, että nyt ei vauhtipyörä vielä vedessä ole. Ja Anitra mittasi koko ajan, merkattiin laitoihin mitat. Mitattiin senttimitalla ihan niin kuin näin, ja on vieläkin tuolla jossain, että numeroita näkyy. Et ja se oli 4,48. Ja me oltiin aika tolleen keula pystys vielä, sillä kun perähän tässä korkeammalla korsteeni on takaa melkein, niin saatiin silleen niin kuin
perään alaspäin. No sehän vähän haittaa sun näkyvyyttä, kun keula rupeaa tulemaan niin kuin näköesteeksi tuohon noin. Niin kuin. Saatiin 448 ja siinä me oltiin sitten tyytyväisiä, tiedettiin, että sillat alkaa. Kohta alkaa jokiseikkailu. Kyllä vaan. Otetaanko jokiseikkailu ensi jaksoon? Mä luulen, että se on sitten jokia ja kanavia ja voi kuulkaa. Voin kertoa, että on mielenkiintoista sitten sekin homma. Eli älkää unohtako katsoa tuota jaksoa numero 11. Ja sehän ei mennyt sekään, siis täytyy sanoa, että sanonta on, että tuurilla ne isotkin laivat seilaa. Ja kyllä meillä oli helvetinmoinen tuuri oli siinä asiassa. Ja niin. No, mutta tähän toistaiseksi päättyi Suukko Kakkosen meriseikkailut ja jokiseikkailut alkoivat. Joo. Ja jokiseikkailuun kuuluu niin hyvää, jännittävää kuin erittäin huonoakin. Joo. Ja niistä sitten muutamassa seuraavassa jaksossa päästään kertomaan. Kymmenittäin sulkuja ja se maailman toiseksi suurin laivahissi ja kaikenlaista. Mitähän siellä mahtoi sattua? No olihan siellä vaikka mitä, mutta ensi kerralla kerrotaan sitten niistä. Näinpä. Jotenka? Nyt jotenka lopetamme tähän, mutta sitä ennen vielä, koska nyt täällä on juuri avautunut sen verran, että terassilla voi juoda olutta, me lähdemme olueen. Meillä on treffit. Meillä on treffit nyt. Ollaan varovaisia. Hei hei!